Videolla näytetään teippaus, jolla pystytään hoitamaan plantaarifaskiittioireita. Tarkoitus olisi stabiloida toi kantaluu ja estää jalkaholvin pitkittäissuuntaista liikettä. Käytetään valkoista kovaa urheiluteippiä ja käytännössä niin aloitetaan sillä, että tehdään tuohon jalkapöytään ankkuriteippaus ukkovarpaan eli ykkösvarpaan tyvinivelestä alkaa jalkapöydän luiden ympärille. Ankkuriteippaus tarkoittaa sitä, että siihen kiinnittyy kaikki muut teippaukset. Ja siinä kannattaa ottaa huomioon, että se ei ole liian tiukka, että sille jalalle pystyy varaamaan ja veri kiertää. Seuraavaksi tehdään tuonne ykkösvarpaan jalkapöydän luun alle peissi ja sitten kierretään kantalun ympäri kyynelmuotoinen teippaus ja palataan siihen samaan pisteeseen, mistä aloitettiin, jolloin me saadaan tuo kantalu tuettu. Tässä vaiheessa me ollaan jo aika hyvin saatu tuettua tuo kantaluu ja jalkaholvu. Sitten tehdään toinen samanlainen teippaus, mutta eri suuntaan. Lähdetään tuolta päkiä alta pikkasen levemmältä ja kierretään kantaluun takaa. Teippaus, palataan takaisin alkupisteeseen. Ja se on käytännössä koko vaikuttava teippaus. Eli tässä vaiheessa pitkittäissuunta jalkaholvista on estetty ja kantaluu pysyy hyvin pitkälle siinä asennossa, mihin se on tällä hetkellä teipattu. Teippausta kun tehdään, niin nilkka pitäisi olla neutraaliasennossa 90 asteen kulmassa noin karkeasti, että siinä päästään pitämään tuo nilkka semmoisessa asennossa, pystytään asti. Sitten lopuksi pikakelauksella tuohon laitetaan sivuttaissuunnassa teippauksia, jotka suojaa pääteippausta niin, että se ei mene rullalle, vaan pysyy paremmin siellä kiinni. Ja käytännössä niin tämä kyseinen teippaus estää jalkapohjan rakenteiden liikkeen. Se antaa sille ärtyneelle kudokselle enemmän aikaa parantua. Mikäli jalkapohjassa on jotain oireita tai plantaarifaskiittioireita, niin silloin se pitäisi aina tutkia ja hoitaa. Tämä todennäköisesti auttaa siihen, mutta ne oireet toistuu ja palautuu, koska se on aina syy jostain muusta. Toivottavasti on apua ja kiitos, että katsoit videon.